Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Tänään meillä on arvostelussa kello, mikä tulee varmasti herättämään mielipiteitä. Sillä mä kysyin meidän Instagramissa, että kiinnostaako homankikellot ja niiden arvostelut, ja vastaanotto oli vähintäänkin vaihtelevaa. Noin 2/3 oli, että ehdottomasti jes, pistä tulemaan, ja 1/3 oli, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Eli jos kuulut tuohon 1/3, niin tämä video ei ole sulle. Eli tänään meillä on arvostelussa Rolex Yacht, sorry, Pagani Design PD1651, tämmöinen Rolex Yachtmasterin pohjalta tehty homauskello. Ja tämä on ollut mielenkiintoinen kello. Noin 80€ kello AliExpressistä. Ensinnäkin se, että tämä on ominaisuuksiltaan ehkä kovin automaattikello olisi satasella, mitä tällä hetkellä saa. Muutenkin yllättävän jämäkän tuntune. Laatukin on pääosin ihan kohtillaan. Muutamia pikkuasioita siellä täällä toki huomioi hintaluokan. Mutta sitten tässä on yksi asia, mikä mua ärsyttää, ja se tekee melkein käyttökelvottoman tästä kellosta mulle tällaisenään. Palataan siihen hieman myöhemmin. Mutta mennään katsomaan, minkälaista kellosta on kyse. Ja hei, jos tykkää tämmöistä homauskelloista, edullisimmista kelloista, niin paina sitä tykkää-nappia. Tietää, että kannattaako näistä tehdä lisää videoita. Mutta mennään itse arvosteluun. Elikkä tänään meillä on arvostelussa Pagani Design, ja ennen kuin mennään siihen, niin mulla on ranteessa Casion keisokki GM5600. Tästä mä oon kyllä tykännyt paljon, ollut semmonen huoleton ja hauska kello, ja mulla on tulossa näistä parista keisokkimallista arvostelu ehkä jo ensi videolla, ja hauskoja kelloja, mutta ei sitten se enempää. Pagani Design, jos ei ole merkki tuttu, ainakin mulle on tullut aina tämmöisessä samannäköisessä pahvilaatikossa. Tässä hintaluokassa ihan jees, ei mitään moitittavaa. Vähän tämmöistä jotain samettipintaista magneetilla toimiva kans. Löytyy mikrokuutuliina, kiva lisä aina. Sitten löytyy ohjekirja. Eipä tuota tarvi lukea, perus automaattikello. Ja takuukortti, kuten aina, niin eihän näitä ole niinku leimattuja eikä näillä mitään virkaa ole, mutta onpahan kuitenkin. Ja itse kello. Ihan alkuun tämä kellon tyylistä ja ulkonäöstä, niin tämä on mun mielestä aika näkyvä ja huomiota herättävä kello. Tuo tommonen hiekkapuhallettu beseli, jos on kiilotetut kohdatut indeksit, niin se on aika näkyvä ja vähän niinku bling-tyyppinen. Hyvin tämmönen huomiota herättävä yksityiskohta. Muuten mun mielestä tämä on aika nätti. Tässä on kivat harmaan sävyt, ne pelaa hyvin yhteen. Ja tähän hintaluokkaan, kun miettii, että on noin 800€ AliExpressistä, niin tämä on aika kalliin näköinen, arvokkaan näköinen kello. Totta kai pitää muistaa, että tämä design on lainattu Rolexilta, Rolex Yachtmasterista, ja se varmasti tulee jakamaan mielipiteitä. Toiset ei vaan voi sietää sitä, että on tietyllä tapaa kopiodesigni. Ja mulla itsellekin on vähän, mä oon kahden vaiheella. Mulla ei niin varsinaisesti ei ole mitään esteitä homakkikelloja vastaan, mutta mä oon hyvin huomannut sen, että en sitä itsellekään mitään kiippereitä tullut. Nämä on kivoja kelloja kokeilla, tutustua eri designeihin, mutta sitten ne jossain vaiheessa lähtee aina kiertoon. Eli kun mä tiedän, että siellä on sitä brändin historiaa taustalla, niin se tekee vähän laimentaa sitä fiilistä. Mutta jos haluaa nähti näköisen kellon edullisesti ja ei haittaa se varsinainen historia, ei ole sitä brändin historiaa ja statusta vailla, niin silloin ne on aika kovia diilejä. Tämän kellon mitat ja istuvuus on hyvin lähellä mun omaa sweet spottia. Ja toki nämä mitat, ne on lainattu esikuvalta, eli kunnia ei kuulu niinkään Paganille, vaan sitten sinne esikuvan suuntaan. Halkasia noin 41 milliä, itse beseli noin 40 milliä, paksuutta 12,5 milliä, lakpituus 47,5 milliä ja mukava ohut ranneke, 20 milliä ranneke, joka kapenee 16 milliä. Niin tämä saa ainakin mun omassa ranteessa istumaan tämän todella kivasti. Hintaluokkohuomioiden tuo kellotaulu on kaiken kaikkiaan hyvin tehty. Tässä on tämmöinen harmaa sunburst kellotaulu ja sitten indeksit on kohotetut. Näissä on metalliset reunukset, valkeaa lumetäplä keskellä. Ja kaiken kaikkiaan ei näissä niin makrokuvissakaan löydä mitään moitittavaa varsinaisesti kellotaulusta. Kaikin puolin jees toteutus. Yhtenä hieman huvittavana yksityiskohtana, tämä kellomallin nimi tuossa kellotaulussa on Pagani Design Explorer. Ja en nyt ihan suoraan tiedä, että minkä takia siihen on päädytty. Koska kyllä tämä on selkeästi Yachtmasterin kopio, niin miksi tänne on haluttu toinen Rolex-tuotennimi matkaan mukaan? Onko se hakukoneoptimointia tuolta kellotaulusta lähtien vai haluttu pitää, ettei olla liikaa kopioitu Yachtmasteria? Mene ja tiedä.
Kellon lasina tässä on naaramuutamaton safirilasi ja se on muodoltaan täysin litteä. Sieltä löytyy kuitenkin tuo päivämäärän suurennuslasi eli kykloppi. Ja se, että on alle 100 kellossa safirilasi, niin mun mielestä todella kova myyntivaltti. Kello oli myös kokonaisuudessa ihan helppo lukea aikaa tilanteessa kuin tilanteessa, mutta siitä huolimatta niin lasissa ei ole mitään heijastuksen estopinnoitteita, eli nytkin varmasti näkyy noita heijastuksia. Ja sitten jos oikein suoraan aurinkoa vasten, niin kyllähän tähän saa ihan täysin peittoon tuon taulun. Normitilanteessa ei kuitenkaan ollut mikään ongelma. Tuo päivämäärän suurennuslasi, se kohoutuu tuosta lasista, ja se varmasti jakaa mielipiteitä. Mä en itsekään ollut ennen mikään suuri fani, mutta nykyisin kun mulla on muutamassa kellossa ollut tuo kyklooppi, niin mä oon ihan tottunut niihin ja se on mulle jees. Se mistä mä tykkäsin ennen kaikkea tämän kellon kanssa, että tää on oikeasti toimiva, niin kuin toiminnallinen laite tuo suurennuslasi. Se suurentaa tuon päivämäärän lukeman todella isoksi ja se on helppo lukea. Joskus näkyy myös sitä, että näissä homauskelloissa se voi olla vaan niin kuin tämmönen lähes ulkonäöllinen lisä, mikä ei kuitenkaan sitten helpota sen päivämäärän lukemista. Tässä se todellakin suurentaa ja tekee tuon päivämäärän lukemisen helpoksi. Kellon lume oli hieman kaksijakoinen. Tämä on itse asiassa varmaan paras lume, mitä mulla on itsellä tullut näissä AliExpress-kelloissa vastaan, mutta siitä huolimatta niin ei se kuitenkaan ole kuin lähinnä välttävä kestävyydeltään. Eli se on aluksi ihan suht näkyvä, mutta himmenee nopeasti, eikä ole mitenkään erityisen valovoimainen. Ja mä laitoin testin, Seikon vitossarjan SRPD57K1, tämän Pagani-designin ja sitten hieman halvemman Benjarin, tämmöisen Rolex Daytona-homaisen testin. Niin kuten näkyy, niin Benjari on monta kertaluokkaa huonompi, mitä tämä Pagani, mutta sitten taas tämä Pagani katoaa paljon aikaisemmin, mitä Seikon vitone. Eli ei ole mikään hyvä lume tässä. Ulkonäöllisesti merkittävin tekijä tässä kellossa on tuo Yachtmaster-tyylinen beseli. Ja tässä beselissä on tuommoinen niin kuin hiekkapuhallettu tausta, ja kohotetut teräkset indeksit, ja se tuo tähän kelloon todella paljon niin kuin ulkonäköä ja syvyyttä. Ja kokonaisuutena minusta tuo beseli näytti hyvältä, ja silmämääräisesti sen laadussa ei ole mitään erityistä moitittavaa ollut. Sormella kokeilemalla indeksit kuitenkin tuntui hieman tämmöisiltä karkeilta rösösiltä, eli ei ole mitenkään erityisesti viimeistelty, mutta tähän hintaluokkaan mun mielestä kuitenkin todella nätti ja hyvä toteutus. Samaten kuin esikuvassa, myös tässä on 60 klikkauksen beseli, mutta toisin kuin Yachtmasterissa, tässä se on yksisuuntainen, siinä missä siinä se on kaksisuuntainen beseli. Ja tämä tuntuma, tämä on aika kiva. Mukava tämmöinen askellus, tuntuu kivalta ja helppokäyttöinen. Mutta sitten moitteena, niin kyllä tästä löytyy aika lailla tuota backplate elämistä. Eli ei ole kaikista jämäkin beseli. Saisi olla oma makuun pikkusen jämäkämpi. Toinen moite, niin tuo ei ole täysin kohistettu tuo beselin insertti. Siellä on pieni heitto kello 12 linjassa. Sen saa kyllä pysymään paikallaan, mutta kuitenkin se paikka, minne se sitten hakeutuu, niin se ei ole ihan kohtillaan. Kellon kruunu oli poikkeuksellisen helppokäyttöinen ja mukavan tuntunen. Tämä oli iso, ja vaikka tässä on isot kruunusyöt ympärillä, niin todella helppo ottaa ote, käyttää. Kierteet toimi hyvin, ja nuo askellukset on helppo löytää. Todella selkeä käytettävyydeltään. Löytyy Hacking Handwinding, eli koneistona on Seikon NH35-sarjan automaattikoneisto. Vedenpitävyyttä kellolla on 100 metriä, eli samaten kuin esikuvallaan. Kruunu on kierrelukitteinen, samaten takakansi on kierrelukitteinen, läpinäkyvä. Toki se nyt ei ole hirveästi nähtävää, koska kyseessä on viimeistelemätön NH35-koneisto, joka nyt on hieman tylsän näköinen. Mutta kaikesta huolimatta, mun mielestä se on ehkä paras koneisto, mitä tässä hintaluokassa voi vaan toivoa. Todella yleisesti laajasti käytetty koneisto, ja niitä on aina niin kuin mikrobrändeissä tuonne 500 euron hintaluokkaan asti. Ja testipenkissä käytin, kaikki näytti olevan ihan hyvin kohdallaan. Hieman korkea beat-errori, mutta nämä on reguloimattomia koneistoja, eli saa tarkemmaksi käynnin halutessaan sitten. Sitten tämä ranneke, niin mä tykkäsin tästä pääosin. Tämä on 20 mm ranneke, kapenee 16 mm, ja mä tykkään tämmöistä vähän siromista rannekkeista. Mulla on itsellä itse samat mitat tällä hetkellä Oris Akuiksessa, ja tämmöiset vähän kapeammat, siromat rannekkeet on kyllä omaa makuun. Ne on mukavia istuvuudeltaan. Viimeistelyltään tämä on harjatut reunat, kiilotut keskipalat, ja kaikki palat on umpinaisia. Umpipalat, päätypalat on umpinaiset, ei tule turhaa helinää sieltä. Ja samaten tämä klaspi ei ole mikään semmoinen peltirimpula, vaan on ihan työstetty klaspi. Ja tähän hintaan niin aika kova setti. Klaspista löytyy myös pieni divers extension,
ei ole mikään kovin iso, mutta semmoinen just sopiva, että jos vähän hikoaa kesällä ranne, niin saa vähän väljyyttä äkkiä ilman muuta säätöä. Todella kiva lisää myös se, että rannekkeessa on kierrelukitteiset ruuvit, palat, eli palojen lyhentäminen ja vaihtaminen oli helppoa. Mutta sitten se moite, mikä tässä kellossa harmitti yli kaiken, niin vaikka tämä klaspi on kaikin puolin niin kuin hyvin asiallisesti tehty, löytyy ominaisuuksia, ei ole mikään peltirimpula, niin tämä on liian jäykkä mulle. Se, että tämä pannaan kiinni, niin tässä on tuplasuoja, tuplasuoja-avaus on helppoa, mutta sitten tästä, niin pitää olla todella voimakas. Ei meinaa tohtia kynsillä avata. Tuntuu, että tuonne niin kuin kyns lähtee irti. Jollain apuvälineellä joutuu pingottaa tuo auki. Ja syy näyttää olevan se, että tässä on todella voimakas tuommoinen koukku, mikä tarraa sitten tuonne toiseen koukkuun. Niin se on vähän liian niin kuin mitoitettu kireäksi. Mä luulen, että jos tuota vaikka Dremelillä pikkusen lyhentää, se auttaa heti tuohon rannekkeen kireyteen. Jos kiinnostaa tämmöinen modaus, onko siitä apua, niin pistäkää kommenttia, katsotaan tehdäänkö sitten myös video. Ja mun mielestä tuo niin kuin kuvastaa tietyllä tapaa tätä koko Pagani-designin ja yleensä näitä ehkä niin kuin hamaskellojen ongelmia. Näissä on niin kuin periaatteessa ominaisuuksia todella paljon. Safiirilasi, automaattikoneisto, Seikon koneisto, umpinaiset palat, viimeistely. Löytyy jo pieniä juttuja sieltä täältä, mutta kaikin puolin niin tässä hintaluokassa älyttömän hyvää. Menisi helpolla 200-300 euron kellosta, tämmöisestä merkkikellosta. Mutta sitten ei ole ehkä se kokonainen käyttötuntuma, se user experience tietyllä tapaa, niin sitä ei ole mietitty. Eli tämmöisellä pienellä asialla, liian jäykällä kläspillä, niin tuolla pilataan semmoinen niin kuin käyttökokemus hyvin vahvasti. Ilman sitä, niin tämä saisi ehdottoman suosituksen multa, jos vaan tykkää Homage-designeista. Tuon takia, niin tuo on ehdoton asia, mikä pitää ottaa huomioon, että pystyykö ton kanssa elämään. Mutta jos pääsee tuosta tiukasta klaspista yli, niin tämä on kyllä, niin kuin, istuu todella mukavasti ranteessa. Nämä mitat on mulle justiin niin kuin sweet spotit. Siro, ranneke, ei ole mikään helisevä rimpula, vaan ihan jämäkän tuntunen. Sitten kello on tämmöinen, ei ole iso eikä liian pieni, aika passeli. Ja totta kai tämä ulkonäkö, tämä nyt on Homage Design, ei siitä pääse niin kuin minnekään. Eli jos se on dealbreaker, niin sitten tämä kello ei ole sulle. Mutta jos muuten vaan tykkää ulkonäöstä, niin mun mielestä tämä on satasen kelloksi aika nätti. Ja kokonaisuutena hyvin tehty. Eli tässä oli tämä jahtimakkara-arvostelu. Jos tykkäsit videosta, paina tykkään-nappia. Ja muista myös tilata kanava. Palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!